opetusvideo niinkin vitun yksinkertaisesta aiheesta kuin kaminan lämmitys. Meillä on semmoista pikkuhässäkkää tällä leirillä, kun meillä on 2 telttaa, 1 kipinä Mikko. Ja nää saatanan kuljun runkkarit ei osaa lämmittää meidän kaminaa. Ne tulee sinne telttaan, ne vittu, ne tekee tätä. Ne kilistää, teillä on varmaan tuttu tää ääni yöllä. Tähän herää vittu kaikki! Koko vitun teltta herätään kilinää. Ei me ollaan kuljusta, ei me osata vittu mitään. Vitun timanttiliiga saatana. Sitten ne tulee ja katsoo. Voi vittu, meillä on liekit on ihan vähissä. Ei mitään, lyödään sinne 2 ihan vitu isoa morkulaa. Sitten isketään ne morkulat sinne pönttöön. Ostetaan pikkupuuta. Oi. Meillä on ne morkulat pöntössä. Sen jälkeen isketään se kansi kiinni. Ei sitä voi näin hiljaa ottaa. Pitää laittaa se sekoikseen vittu koko voimalla siihen kaminan kylkeen. Noin, tolla lailla. Sitten vielä vähän herätys. Noin, jumalauta. Ja sit kun on niin saatanan laiskoja, niin sieltä tullaan. Mennään sorkkimaan näitä ilmaottola-aukkoja. Voi vittu mä sano, laitetaan pienelle. Ei, laitetaan suoraan vittu kokonaan kiinni, niin ei tarvittaa 40 minuuttia tulla tänne telttaan. Antaa jätkien palella vittu täällä. No niin.